otetaan siihen erikseen, mutta otetaan tää vaan. Katsotaan miten menisi. Otetaan toiminta uusi. Siitä vaan, koitapa lyö miten sitä vaan oikein vetää se, koitapa kerran kokeilla niinkö. Et sä ei ollut jätät Justi, no niin. Pitäis nostat sen pystyyn ensin, sillain niinku, sillain niinku oikeesti lähet, kun kärpästä lähtee oikeesti. Tälleen näin, sä niinku, sulla on niinku näin se hetkeä pystyssä. Noin vetäiset samalla tavalla. Vetäiset tuolla. Toltava käteen oikein kunnolla. Just. Ei laittaa se ääni, kun sehän voi aina. Joo. Noin, joo oikein tonne. Mä kuvan koko ajan. Joo. Lasken lopuksi pöydällistä. Nyt pitäisikö olla pikkuisen käsiala ylhäällä, jos tavallaan ajattelee niin ohtaa Niin, säilyä. joo. Mä voin nostaa sitä. Joo, siihen, että sä niin... hieno motoriikka, tämmönen puoletria ohi. Ei se. Tulee niinku tää. Joo, niin sit tulee. Joo. Se on tietysti helpompi, kun kärpäne on niinku se. No, tää tuohon kärpä. Tuossa on kärpä. Joo. Sanois vaan kohta tää. Joo. Nyt on. Yes. Elikkä nyt kun